Strixin otteluennakko perjantaina, ehkä se kauden tähän mennessä odotetuin ottelu, Sotkamon Jymy saapuu Kouvolaan. Miten Patrik Vartama, kuinka paljon joukkue odottaa tuota perjantai-ottelua? No, todella paljon. Nyt ekaa kertaa taitaa olla niin kuin todella lämmin keli ja perjantai ja ihmisillä suut kostuu, niin vai kuivuu, miten se menee. Yleisö on toivottavasti paljon paikalla ja homma räjähtää käsiin. Tosiaan hellekeli on luvattu. Miten se vaikuttaa tuohon teidän valmistautumiseen? No, se on tietysti yksilöllistä. Tietysti tänään pyrittiin pitää lyhyenä harjoitukset ja sen jälkeen sitten vastuu onkin pelaajilla. Pyrin olemaan tuolla kotona neljän seinän sisällä, kunnes kutsu kävi tänne Helteeseen haastateltavaksi. Katsotaan, kenen piikkiä laitetaan huomenna. Miten Sotkamon Jymy on aloittanut vahvasti tällä hetkellä johtaa runkosarjaa, niin minkälainen vastus sun mielestä sieltä tulee? Todella kova. Tempo tulee olemaan kova. Komulainen pitää kovaa vauhtia ja sitten vielä hellettä siihen. Kyllä mä uskon, että pitää olla ratkaisut valmiina, jos halutaan pysyä menossa mukana. Ei auta siinä enää sitten lyöntihetkellä tai lyömään astuessa alkaa miettiä, että mitä sitä löisi. Syöttöä tulee aika vauhdilla ilmaa. Saattaa tulla kiireistä. Mites teidän oma peli? Siinä on voittoja nyt ihan mukavasti alla, mutta siinä on ollut aika paljon vaihtelua, niin mitä itse ajattelet teidän pelistä? No, voittoja on ja pisteitäkin on tullut niinku mukavasti. Mutta sitten omalla tavallaan kun miettii, niin ei se kyllä järin hyvää ollut silti. Todella paljon erilaisia mutkia on ollut matkassa ja peli ailahtelee ja vastaavaa. Jos sanoisit, että pitää kyllä olla tyytyväinen, missä ollaan tällä hetkellä ehkä enemmänkin. Näinkin kehnolla pelillä niin ollaan aika korkealla jopa. Huomenna on varmasti lyöntimiesten keli, niin kuinka monta kunnaria uskot, että huomenna nähdään? Huomenna. Olisiko 3? Selvä. Pidetään siitä. Kiitos. Kiitos.